Lähtö 9 on perinteinen Espoon palkintoryhmä Eläminveritammoille 2120 metriä. Poissa 11 Cocktail Princess. 12 000 euroa odottaa voittajansa mukana. Let's Take a Selfie, Free Me, Stone Cape Squala, Peanuts, Gloria VP, Stone Isle Ocean, Arctic Elsa, PVT Divine, Willow Pride, Selene Luun ja Ice Wine. 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään kiihdytykseen laukkaa 6 Stone Isle Ocean, aluksi kärkeen 2 Free Me, mutta 4 Peanuts lähtee myös hyvin ja nappaa johtopaikan. Toista rataa 3 Stone Cape Squala ensimmäisenä, sen taakaa hakee asemia 5 Gloria Web, siinä on kuitenkin 9 Willow Pride etupuolella. Nyt laukkaa 3 Stone Cape Squala ensimmäisessä kaarteessa yllättäen ulkoradoille. Stone Cape Squala laukkaa edelleen, on nyt ravilla, mutta tippuu aivan joukon hännille. Näin toista rataa jää vetämään ensimmäisenä 9 Willow Pride, perässään 5 Gloria VP toisessa ulkona, kun Peanutsin nimiin avauspuolikas takasuoralla 13.4. Sitten ajaa Ari Moilanen eteenpäin numeron 9 Willow Pride kanssa, käy kyselemässä siellä hiukan kärkihevosen ulkopuolella, 2 Free Me, 5 Gloria VP on siis toisessa parissa, kolmas sisällä 1 Let's Take a Selfie, kolmanteen ulos on päässyt 10 Selene Luun, neljäs sisällä 7 Arctic Elsa, tämän kannoilla 12 Ice Wine huilattaa sisärataa kaarteessa, vaihtaa kuitenkin neljänteen ulos, sitten 8 PVT Divine ja ensimmäisen kaarteeseen laukannut 3 Stone Cape Squala ja alkuun laukannut 6 Stone Isle Ocean päättävät porukan. Espoon palkinnossa etu suoraan 4 Peanuts johtaa. Viime vuoden voittaja 9 Willow Pride on ulkopuolella, tonni täyttyy ajassa 15.0. Sitten parissa tulevat 2 Free Me ja 5 Gloria Web. Kolmas pari on 1 Let's Take a Selfie, 10 Selene Luun, neljäs pari 7 Arctic Elsa, 12 Ice Wine, viides pari 8 PVT Divine, 3 Stone Cape Squala, 6 Stone Isle Ocean päättää porukan. 800 metriä maaliin tallikaarteesta ja 4 Peanuts. Kohteen suosikki johtaa 9 Willow Pride puolittain rinnalla. 5 Gloria Web on toisessa ulkona. Johtava seuraa 2 Free Me. Jäänyt mitan kuitenkin Peanutsissa ja kärjessä kiristetään tahtia Willow Pride Peanutsin ulkopuolelle. Kolmas puolikas 16.8. Laukkaa kolmannesta ulkoa 10 Selene Luun, takaliikkuu parhaiten 12 Ice Wine, kääntänyt kirin kolmannelle, hyvässä vauhdissa on myös 3 Stone Cape Squala. Ice Wine tulee todella kova ja lähestyy kärkikaksikkoa. 400 metriä on kaarteesta maaliin. Peanuts johtaa. Willow Pride on hieman tippumassa rinnalta, 12 Ice Wine tulee nyt Willow Pridein rinnalle ja siirtymässä siellä 2, 3 Stone Cape Squala siellä 4, mutta kärkeen matkaa. Mutta Peanuts on johtaa 5-10 metriä, kun kaartaa loppu suoralle. 12 Ice Wine on takaa, jossa 9 Willow Pride kolmantena, sitten lähestyvät Stone Cape Squala ja Stone Isle Ocean, mutta 4 Peanuts sooloilee Espoon palkinnossa, voittaa pystyyn 12 Ice Wine kakkosena Willow Pride kolmas matsissa Stone Isle Ocean kanssa. Voittaja 4 Peanuts, Jukka Torvinen. Yksi päätös puolikas, 10 lähdön esittelyyn aikaa 20 minuuttia. Voittajaksi vahvistetaan 4 Peanuts, Jukka Torvinen, 15.0.
ei matkusta ihan täydellisesti. Että sen takia ei varmaan aikaisemmin käyty ulkomailla. Jukka Torvinen oli piirattin kanssa vähän selkäjuoksu kannalla tuossa vielä ennen lähtöä. Missä kohtaa suunnitelmat muuttuu? No oikeastaan vähän kun kelikin on elänyt koko päivän, niin on vähän miettinyt, mikä se on se järkevin taktiikka ja mikä on järkevää ja miten juoksu voisi mennä helpoiten kautta. Ja tuossa oikeastaan kun pruuvasin sitä hevosta, niin hevonen tuntui niin jättihyvältä, että mä ajattelin, että ei kyllä viitti jättää tänään mitään sattumavaraa. No mikäslainen piinas tänään nähty? Ihan oikeinkin tosi hyvä, että kyllä se paranti tosi paljon ekasta startista, mikä oli tarkoituskin tietenkin ja just niin ajateltiinkin, mutta kyllä se totta kai pystyy tosi paljon pystyy parantaakin vielä, että siihen nähden niin oikein superhyvä suoritus. Onnea voitosta. Kiitos. Esittäytymässä Espoon palkinnon vuosimallia 2021 voittanut 4 Peanuts. Kasvattaja on Varsakujon Kavio ja Kinner Oy. Talli Tenavat Kempeleistä omistaa, Anne Kangas valmentaa, vakiokuski Jukka Torvinen ohjasti voiton. Toinen yritys tuo tälle vuodelle täysosuman namuisaan paikkaan, sanotaanko näin. Peanuts voittaa 15-0.